No, heippa rallaa. Ystävät rakkaat, Natimosokis täällä jälleen. Asetta lyhykäisempää taas tällä kertaa. Jaha, ei vastaan, no hyvä. World of Tanks. No, ensinnäkin, lähdetään liikkeelle siitä. Tämä on 110. Eikä se Tier 8 kiinalainen heavy tank. Ja mulla on jo paras torni, paras moottori, paras tela, paras radio, vau. Wow. Mutta tykki on edelleen periaatteessa stokki. Ja siis nyt kun tässä on parina päivänä pelannut, niin se on jatkuvasti ollut about tiarallaan tämmöstä. Tai huonompaa. Elikkä on ollut sanotaan, että on ollut varsin ikävä pelata millään sanotaan tier 8 tier 7 siitä ylöspäin vaunulla, kun käy just niin tällä tavalla, että tai ainakin näin niin kuin edelleen, siis niin XVM:hän ei pitäisi luottaa ihan liikaa, ja tää on tavallaan yksi osoitus siitä, minkä takia XVM:hän ei saisi ihan liikaa luottaa. 30-prosenttinen matsi meidän joukkueessa. No minä oon ylivoimaisesti, mulla on ylivoimaisesti parhaimmat stantsit meidän joukkueesta. Ja sehän antaa jo tässä vaiheessa niinku helkkari hyvän fiilikseen, koska minä en ole ihan niin hyvä pelaaja, että se niinku olisi mitenkään älyttömän hyvä juttu. Että mitä sanotaan, että jos mä olisin astetta parempi kuin mitä nyt on, niin silloin se voisi olla semmonen tosi hyvä juttu, että tai niinku semmonen aika hyväkin juttu, että mä oon se joukkueen paras pelaaja, mutta tämä ei todellakaan ole semmonen tilanne, että siitä voisi riemuita. Ja vihollisella, no ainakaan statsien mukaan vihollisella siis ei varsinaisesti oo parempia pelaajia kuin mitä minä, mutta siellä on yhtä hyviä, about-tiedolla yhtä hyviä kuin minä. Ja sitten on paljon ihan semmosia siis hyviä pelaajia, jotka on parempia kuin keskitaso. Joten, ja meillä on valtaosa pelaajista on alle keskitaso. Tässä meillä on kaksi pelaajaa vaan, jotka on yli keskitaso. Ja noin viholliset, silloin kun mä katsoin tätä, kun eilen pelasin, tai siitä kun mä kuvaan tätä, niin eilen pelasin. Niin vihollisella oli muistaakseni 7 pelaajaa, jotka oli keskitason tai alle. Meillä on 13, jotka on keskitason tai alle. Eli se oli oikein hauskaa. Hauskaa nähdä siinä vaiheessa, ja no niin. Tiger 2 kylästä, siihen tää tykki pystyy kyllä. Ja okei, no Covenanter. Tier 4, no sen ei kyllä kuuluisi olla tässä matissa. No. Se olisi kuullut joka tappauksessa, mutta otetaan nyt ammoräkki siihen vielä kaupan päällisenä. Joten, eli käytännössä mitä mä nyt yritän tässä sanoa, että mulla pitää olla ihan älyttömän hyvä rooli tässä matsissa. Jotta tästä mitään saadaan aikaiseksi. Tässä mulla pitää olla ihan pirun hyvä rooli. Koska olen top tierin heavy tank. Plus vielä oman tiimin paras kautta kokenein pelaaja. Mulla on sekä niin paras VN8 että paras tai isoin määrä matseja. Elikkä niin mun pitää nyt näyttää se, että mitä se merkkaa se tää mun kokemus ja osaaminen. No tässä vaiheessa on 3 tappoa kasassa ja 2300 vähän kuin tuo, no vaikka se ei todennäköisesti olisi läpi mennyt. Nyt mä olin lataan ontelokranaatin just sitä varten, että jos joukun tuota T3-nelosta ampumaan. Mutta no, näyttääkin siltä, että KV85 on se, joka tullut essiin ja sain siihen osuman, eli sain sitä niinku sentään sen 409, etten osunut jäljestä siihen. Se olisi ollut vähän ikävä.
lähinnä sen suhteen, että paljonko tein damagea siihen ja paljonko sain rahaa takaisin siitä kudista. Ehkä 2760 vahinko, kolme tappoa. All right, 7-6 tilanne. Ja tässä ei näytä lähes erittäin huolestuttavalta, niin kuin mitä mä pelkäsin, että tää tulee näyttämään. T34 on keskittynyt muhu. No, sen takana on nyt Tiger 2 ja eessä Tiger 1 ja T34, niin no, nyt pitäisi olla ihan hyvä. Ja ei, onnistuin osumaan veikkaa, että osuin torniin. Ja noin, se on hoidettu. Ja tässä vaiheessa, katsotaanpa karttaa ja mä kerron mitä mä ajattelen. Ensinnäkin, täältä nähdään, okei, Bulldog. KV4 IS-3, A4 on IS-152. Ja täältä meillä on romahtanut. Joten se mitä mä ajattelin, että mä palaan takaisin, koska mun oletuksena oli se, että vihollinen rynnii meidän baseen, joka itse no sanotaan, että se olisi saattanut olla se ratkaiseva tekijäkin noilla, jos ne olisi niin tehnyt. Ehkä mä nyt paljastin tässä, että ne ei tee sitä. Mutta tässä pelissä, lotissa, on tärkeintä, tai erittäin tärkeää tämmöisessä tilanteessa on varmistaa se, että vihollinen ei pääse käppäämään. Koska jos vihollinen käppää, niin työ häviätte. Se on ihan sama sitten, että pääsettekö työ käppäämään, jos vihollinen onnistuu käppäämään ensin. Ja mun ajatuksena on se, että mä lähden takaisin baseen. Ja lähden auttamaan basein puolustuksessa, koska no, sieltä tulee nyt se Bulldog. Okei. Elikkä se vähän niinku vielä vahvistaa oikein sitä, että kohtaiselta vyöryy KV4 ja IS3 ja A4kin vielä. ISUn mä veikkaan, että se jää puolustamaan. Koska ne näki, että kuitenkin näkee varmaan, että kaupunki on romahtanut. Joten yritän vaan päästä. Okei, Bulldog tappo justiinsa Ferdinandia AMX-12 teen. Ei hirveen hyvä juttu. Lataan sirpalleen Bulldogia varten. Bulldogilla on heikko panssari. Okei, no Bulldog kuoli. Joten periaatteessa voin kohta varmaan vaihankin normikudin. Itse hei, me pidän sirpalleen. Enpäs pidäkään, vaan vaihan ontelokranaatin, koska mikäli sieltä tulee IS-3 tai KV-4, mun normikuti ei riitä läpäisemään. Ja huomioon, mä meen nimenomaan tien tätä puolta. Elikkä mä en mene täältä, vaikka se olisi ollut nopeampi mennä tästä. Mutta jos ne olisi ollut täällä, niin ne olisi voinut ampua mua ihan huoletta. Nyt mä pääsen täältä tien suojissa tänne talojen sekaan. Ja pääsen siis suojaan. Tää on täällä pieniä asioita, mutta aika tärkeä asia. Koska tää on käytännössä vielä tää matsi, tää roikkuu periaatteessa, jos katsoo muita pelaajia. Aika pitkälti mun varassa mennään. Ainakin jos uskotaan kokemusta ja yhtään jos uskotaan statseja ja tuo T3 on semmonen perus uusi pelaaja taas. Jaha, joo, nimi on jo niin lupaava. Okei, A44 tulee. Sitä mä en odottanut. Se oli kyllä alhainen rolli. 320 on 390 keskimääräinen damage. Tuosta olisi kaivannut edes sen normirolli, niin nyt se olisi varma vansotti sitten ollut. Tai ei varma, vaan lähes varma siis. Enemmän kuin 50% per kerroista, ja nyt se ei ole. Nyt mun pitää todennäköisemmin ampua kahdesti. Okei. 302D lähestyy. Se on nyt isompi uhka kuin A44. A44 on sen verran kaukana tässä vaiheessa. Ja itse asiassa tässä tulee pikkuinen derppy, koska mä luulin, että tuo on semmonen hajoava seinä, mutta eihän se ollut. Joten se ampuu kultaa. Tavallaan ymmärrän, mutta kyllä sen pitää silti tähätä. Ei se premium ammo ole kuitenkaan semmoista, että ei tarvitse tähätä yhtään, vaan voi vaan ampua. Ja noin, 302C hoidettu. Tilanne 11-11. Nyt olisi se A44.
seuraava kohde mulla. IS-3 tuolla. Okei. No, tuota en odottanut. Tai no okei, tässä vaiheessa mä tavallaan jo odotin, koska ei näy, ei näy, niitä ei näy täällä. Elikkä... vaikka nyt mä yllätyin, mä olin aivan varma, että ne olisi tullut, mutta Neva kääntyikin puolustamaan omaa beissiä. Ja siellä menee A4-4, turha edes yrittää, mun on turha edes yrittää. Paitsi jos A4-4 tekee tämmösen virhe, että se lähteekin tälle puolelle. Niin, sain siihen vielä se yhden osuman. Ja tilanne on 12-20, äärimmäisen tasainen tilanne. Tosin, mulla ei ole mitään, kenelläkään meistä ei mitään kerro, minkälaisessa HP:ssa KV4 on. ISU-152 ei ole nähty pihtikään aikaan, A44 tiedetään, että se on one-shotti. Ongelmana on se, että mun perusläpäisy on 175 milliä. Elikkä käytännössä KV4 läpäisy ei onnistu multa eestäpäin normaaliammuksille, mulla on enää 4 ontelokranaattia jäljellä. Tässä vaiheessa tehty 4340 vahinkoa ja 3 tappoa. Ja Hellcat... Onneksi sentään Hellcat älys sen verran, että se lähti mun mukaan. Okei, tässä Hellcat on astetta kokeneen pelaaja, eli se osa tietää jo vähän se, että miten kannattaa pelata. Ja mä vaihdan taas ontelokranaatin, koska Coven on viimeksi nähty näillä main. Ja mä en sitä todellakaan normiammuksella läpäisi, niin tää on pelkästään KV4:sta varten laitettu. Ja kuinka ollakaan A44 on se, mikä ensin kohdataan ja tähtään. No Hellcat sai sen, mutta kerkesi ampumaan. A44 ampui sekin kultaa, mutta se vaan on just semmonen, että tätä tornia, koska tää on se parempi torni, tätä ei kannata kullalla ampua. On tällä granaatti mulla edelleen ladattuna. Ja edelleen vaan sitä varten, että missä on se KV4. Hellcatti on one-shotti. Tuo on ISU-152, mutta se on mulle one-shotti. Ikävä kyllä mulla on vaan niin pitkä tuo tähtäysaika. Nyt, mä edelleen ontelukranaatti piipussa, koska mä ootan vaan, että se KV4 pölähtää jostakin. Ja ujo Jack Panther 2 ottaa tosi ison riskin, kun menee, mutta... No, onneksi se sai se. Ja KV4, missä pirussa se on? Ei mitään käsitystä, missä se on. Ja no, nyt mulla on se ontelokranaatti juuri sitä varten, että jos se KV4 nyt sattuu tulemaan. Tai jos, eiköhän se tule, kun ei muuta jäljellä. Ja nyt tässä on hyvät, oikein hyvät mahdollisuudet. Meitä on 3-1. Tosin, minä olen ainut, joka voi ottaa osumia. Ja... KVN on se HP:stä. Ei ole mitään tietoa. Joten mä menen kattoon tältä kulmasta, vaikka mä epäilen, että se on... Siis mä epäilen, että se ei ole täällä. Koska olisi se vähän outoa, jos se KVN on täällä. Se ei kuitenkaan ole mikään huono pelaaja, eikä mikään aloittelija. Se on kokenut pelaaja vielä enemmän matseja kuin mulla. Käytännössä... samaa tasoa kuin minä. Jack Panther 2 olisi kyllä ehkä ennemmin kannattanut mennä käppiin ja sen olisi ei sen ainakaan kannata keula sivulle päin olla, kun ei tiedä tarkalleen missä se on, niin se on nyt keskellä aukeata ja nyt se vielä kääntyy noin ja no KV4 onkin tuolla. Okei, nyt mulla on ontelokranaatti ladattuna. Ja... mutta kun ei sekään ole taattu läpäisy. Ei varsinkaan näin pitkältä matkalta. Ja nyt. Tässä vaiheessa kiinnittäkää huomiota asia, mihinkä minä en kiinnittänyt huomiota, nimittäin aikaan. 2:20 jäljellä. Ja siellä se KV4. Ton Hellcatin pitäisi käpätä. Siis sen on pakko... käpätä. Koska mä en pysty satavarmasti tota KV-nelosta niittaamaan.
Nyt ja nyt huomioon mun sirpaleita. Osun sen kupoliin. Yllätyin kyllä, että teki noin paljon damagea, mutta ei haitannut ollenkaan. Okei, no niin. Nyt ja Helkatin on pakko kävätä loppuun. Käytännössä, koska uudestaan, jos se resetoituu kohta se käppi, niin, niin silloin ei voi enää käpätä. Mä siirryn nyt paremmille hollille, että pystyn pitämään itässä. Nyt mä ajattelen, että mun pitäisi kyllä varmaan painaa aggressiivisemmasti päälle, että se KV4 ei pääse lähestymään käppiä. Ja nyt mä päätin sen, että kyllä, jep, mä menen lähemmäs, niin se ei pääse lähestymään käppiä. Ja, no. Tää asia, mihinkä, toi aika on asia, mihinkä mä en kiinnittänyt lainkaan huomiota. Ja ei kiinnittänyt ilmeisesti Helkättikään. Koska Helkätti poistui just käpistä, ja nyt me ei voida enää käppäämällä voittaa. Ja nyt se olisi pakko tappaa, mutta mä en kiinnittänyt siihen yhtään huomiota, koska en muistanutkaan, että tässä on aika olemassa. Enää alle minuutti edellä. Ja nyt mä lataan sen ontelokranaatin. KV4 kimpos, koska sillä on sama tykki käytännössä kuin mulla. Niin se ei pysty normaali ammuksella todellakaan mua läpäisemään. Ajan lähemmäs, mutta en ihan iholle, koska rämmääminen ei olisi hyvä ajatus. Ontelokranaatilla onnistun, sillä onnistun träkkäämään itteni. Nyt, noin. Nyt mä träkkäsin sen. Oh. Ampu ohi, yes. Ja nyt mä yritän päästä sen sivulle, mutta se korjaskin telansa. Pääsin sen sivulle. Noin, träkkäsin ja tein vahinkoa. Nyt se olisi mulle mahdollinen tappo. Se olisi mulle mahdollinen tappo. Sulla on 400 HP, mutta Helkät käppää vielä. Miksi? No. 13 HP ja 6 sekuntia. Ja hyvät naiset ja herrat, aika on loppunut. 13 HP KV4:lla. Tasapeli. Melkein 6000 vahinkoa. En edes katsoa lopputulokset. No, jos te olette miettineet, miltä näyttää tasapeli, missä on tehty, mistä on saatu 59 000 kredittiä ja 1658 XP:tä. Siinä oli, koska sain High Caliber-merkin, niin sen takia siihen tuli 50% lisää XP:tä, eli se XP-määrä, minkä mä sain, on, no, näköjään itse asiassa 1658 oli se base XP, koska Heroic Resistance. Yes. Elikkä, siis huomio tasapelistä, 1658 base XP:tä. 5927 vahinkoon, 3 tappoa. Ja siihen päälle vielä tuli semmoinen 1100 träkkäys kautta spottaus damage. Jep. Tää on näitä pelejä. Kun katsotaan damagessa. No. Ehkä mä en rupea katsomaan sen tarkemmin damagen lukuja. Ja kaiken hyvän lisäksi mä menetin siinä 255 kredittiä. Sen kaiken hyvän lisäksi, mitä mä tein. Elikkä, siis no, siis ei siinä muuta. Jäi pikkusen kyrpimään tuo matsin lopputulos. Koska hirveän montaa vaunua ei ole, millä mä oon tehnyt tommosen määrän damagea. Ja tässä nyt kun mä mietin, taitaa olla ECT-vitonen, E50, E50M, yllätys Jagdpanzer E100. Tää alkaa kyllä loppua pikkuhiljaa. Tää en ainakaan muista, että olisin kovin hirveän monella muulla vaunulla tehnyt noin paljon damagea. Elikkä niin. Voitte varmaan kuvitella, että se onhan se kiva saada tämmösiä pelejä, mutta se olisi kivempi myös voittaa niistä. Koska tää jäi vähän syömään, tää matsi. Mutta ei vähän mitään. Se on
se oli tämmönen matsi tällä kertaa. Ja tuota niin, toivottavasti työ saatte vähän käsitystä siitä. Mä yritin ainakin tällä kertaa käydä vähän just sitä, että mitä mä ajattelin sillä hetkellä ja minkä takia mä toimin milläkin tavalla. Että sitä saisi vähän, sitten vähän kuvaa siitä, että mitenkä, tai mitenkään se sanoisi, että mitenkä kannattaa joissakin tilanteissa toimia, ehkä se näin. Jokaisessa tilanteessa tietenkään ei kaikki, jokaisessa tilanteessa ei se tietty taktiikka toimi, vaan pitää ottaa huomioon, että mikä on myös vihollisen vaunu. Eli jos esimerkiksi tuossa se, että kun mä olisin painellut vaan sen KV-nelosen kimppu aggressiivisesti, olisin pysynyt hengissä sen aikaa, että helkät saisi käpättyä, niin se olisi voitu voittaa siinä. Mutta olin vähän liian hidas ehkä siinä, ja se saattoi itse asiassa maksaa, koska se helkät, no, panikoi, kun se KV tuli lähemmäs. Koska eihän se helkät kuski todennäköisesti ei ole ihan niin perillä yksittäisestä vaunusta, että KV-nelonen ei olisi todennäköisesti helkättiä nähnyt, vaikka olisi vielä vähän lähemmäskin tullut. Koska KV-nelosen, sillä oli stokkitorni, KV-nelosella on huono näkökenttä, todella huono näkökenttä stokkitornilla. Niin helkätillä ei olisi ollut mitään hätää, mutta ei se olisi voinut sitä tietää välttämättä. Koska, tai mä en usko ainakaan, että 8000 matsia onkin. Mutta jos ei ole oikeasti perehtynyt noihin, niin ei voi oikein tietää. Eikä niitä, enkä minäkään niitä kaikkia muista ulkoa. Mä tiedän vain suurin piirtein, että ne on aika heikot. Muistaakseni KV4 stokkitornilla on 330-350 metrin näkökenttä, jotakin niitä luokkia. Elikkä jos lähdetään siitä liikkeelle. Mutta siis anyway, pointtina on se, että näitte vähän, että niin minkä takia kannattaa esimerkiksi mennä sieltä tien takaa niin sanotusti, vaikka se vähän kiertääkin siellä, mutta se on turvallisempi reitti ihan vaan de facto. Ja toivottavasti tästä oli edes pikkusen hyötyä. Jos ei muuta, niin saatte nähdä, miltä näyttää oikein eeppinen tasapeli. Ja 110 ei vieläkään ole mikään hirveän hyvä, tai siis on. Onhan se ihan hyvä nyt, kun sillä on se parempi torni. Mutta kyllä se sen tykin tarvii. Mutta niin, anyway, tässä on kaikki tällä kertaa, ja ei kun ensi kertaa.